No, täytyy hoitaa bisneksi tässä. Ajaa ei sitten. Hey, you ain't getting this. Oh, yes! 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 Se on kiva, kun mun styttäri oli hieräämässä äsken. Ei tuntunut missä. Posliini hieräimet. Ah, Jesus. He mad. You mad, yeah. Bro? You mad? Yeah. Oh god. Hi, mä tuun! Bye, have a great time. Älä tuu lähelle. Mulla on katana ja mä en pelkää käyttää sitä. Hajoo! Oh, hell no! Kohan mä oon tuon jorpan, koska mä oon märkä ja kylmissäni ja... I have a raw lizard. I have a boom. Saanko mä ampu sua? Kädet ylös ja housut alas! Muuten hyvä, mä en kuule tota. Mä kuulen. Se riittää. Ihana, kun sun pää klitsaa tohon aseeseen. Peli päästä meidän tukkuun. Tee taustalle soimaan. No sun pitää painaa se pois, idiot. Oh shit. Täytyy syödä snacksi varmaan. Tiedätkö mitä mä haluan kokeilla? No? Oho! Se olis pitänyt ehkä sytyttää eka, mut sinne meni. Retard alert! Tämä idiootti. Mut ei se haittaa. Sitten meitä on kaks. Mä rakensin pommin. Rakeet pommin. Rakensin pommin. Kato! It's a lighted! Yes! Goodbye. Bye, have a great time! Let me demonstrate my skills! Ohohohoho, fuck. Pitääks tää vaan heittää vai pitääks sytyttää? Kokeile sytyttää. Tai jotain. Ei se anna. Oota. Bombs away! Oh, hell yeah! I rocked your boat, baby. Yes. Come on, pretty boy. Ihan rohkeasti. Mä en pääse. Dumbass motherfucker. Mä haluatko minä yritän? Joo. Miten? Dude. Oh for fuck's sake. You're a pro. Like a mouse. Tämän takia naiset kuuluvat keittiöön. Anna mulle kunnollinen keittiö! Hei, sen kun rakennat! Hei, rakenna itse! Hei, mä olen rakentanut sulle käytännössä keittiön. Siellä on lihaa kuivumassa kapuolella. Nyt mä korkkaan. Sweet baby cheese. Oh hell no! Sillä oli kurkku kipe. En mä tiedä missä he ovat. Jos metsään haluat mennä, se takulla ylläty. Aivan varmasti tässä metsässä ainakin. Onks mä menossa oikeaan suuntaan? Missä sä oot? Goddammit. No! Kyseenalaistatko sä minun suunnistustaitoni? Joka ikinen kato, kerta. Kato! Jää menee. Missä? Mikä? Yes. Monta. Kavere. Miks mä nää? Eikö sä kuule niitä sun ympärilläs? Nyt! Se oli iso! Se iso on just siellä, mihin sä oot menossa!
mennä urkkaamaan. Oh, fuck. Surprise, motherfucker! Blue group! Juokse! Juokse! Kai sä juoksit. Mä mitä juossu? I stand up and fight! Okei, moro! Oho, se onkin iso! Joo, mä sanoin sulle! Sen takia mä sanoin myös juokse! Hyvin painokkaasti! Goodbye. My lover. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Kato, missä mun nimi on jotu tän. Älä tuo niin mukanas. Ei mitään hajuu, missä sun... Ai, sä oot siellä. Mä lähdin menee silleen suomeksi sanottuna. Tässä on meidän beissi. Mä tapoin yhden. Ne on lähellä meidän beissiä. Miten sä oot? Mitä? Missä sä oot? Täällä. Täällä on paljon bambeja. Mä oon menossa sinne luolaan. No odotan nyt, mä olen tulossa. En kyllä. Välttämättä. I can see. Joka vitun kerta. Jumakauta. You're funny. Antakaa kellonne tänne. Täh. Täh. Onks toisa... Joo, se oli se jalka, mikä me oltiin löydetty. Joo, joo, se on. Eilisen päivän uutisiin. No niin! Kato nyt vähän tää karttaa, missä me ollaan. Joo. Okei, okay, joo. Fuck it. Oho! Mä laitan ainakin... Joo, mä kuvia. En meni jo. Mä oon tän luolan kuumin ja seksikäin jäbä. Pidä musta kiinni tiukemmin. Ja tänä yönä ei örkit mua syökkään. Paitsi että on umpikuja mitään vittua. Onks nyt mitään paikkaa mistä... Oikeesti. Puristautua läpi. Löydäks sä? Ei oo vielä mikään hätä, pystyy tutkimaan. Joo, ei ookaan, mutta se ei oo ainakaan kauhean selkeä, jos sitä on. Täällä. Näetkö, missä olen? Oota mua siin. Joo. Ahaa. Nice ass, bro. Thanks, bro. Just. Wait, what? No olipa kannattavaa. No, tuli vähän kokeiltua. Jees. Mut eikö siellä ollut mitään muuta? No mä en nähny. Näkyykö sulla, että siellä olisi ihan helvetin valosaa? Joo. Mitä vittu? No niin, tulihan se pimeys sieltä. Erikoist. Ei to tosissaan. Nopeet, kimakat äänet. Ei sovi mulle. Vähän niinku sinä. Hei! Mä en sovi mulle, okei?
No, ja taas tuli lelut ja rahat takaisin. Joo. Täällä on tää... Tää. Niin, täällä on tää joo. Niin, se on se. Tota, pitäisikö mä nyt vaan uusia ulottuvuuksia yrittää etsiä jostain muualta? Niin. Kyllä mä sanoisin, että näin. Kun ei tossa ei ollut mitään muuta reittiä. Ei ollut. Ja toikin piti kaivamalla kaivaa. Mä lähden menee. Odotan nyt hetki vielä. Ei. Siis missä se oli se äskeinen sukellusmesta? No se on siellä suoraan, meet sinne vasemmalle. Täälläkö? Joo. Vittu, pakkohan tää nyt on jotain olla. Jos sä haluut sitä tutkia, niin mene sä sit tutkii, niin mä venaan, niin mä turhaan kastaudun sinne sitten. Kun mä en nähnyt siellä mitään. En mitään. En mitn. Ai et mitn. Ellei se oo sit aivan niinku toisessa suunnassa. En mä tiedä, mene sä kattoo. Sä näet ehkä paremmin. Niin, mua on vähän hämätä. Kyllä, tässä nyt alkaa vähän. Joo. Siltä tuntua, että ei täällä mitään ole. No, katsotaan tota maastoa vähän. Me ollaan nyt Iistissä. Fuck. Pitäisikö Southwestia kokeilla? Osaatko sä navigoida sinne? Southwestiin, mutta siellä on se jahti ja kumppanit. Ah, okei. Okay. Onks mui tidiksi? No ei, meillä on oikeastaan tässä näin kuin Northwest ja... Joo. Sielläkin ollaan. Tuolla on toi yks... Hämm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 äm
Okei, okay, mä kerron suunnitelmani sen jälkeen. Anteeksi herra, mut mitä vittua? Dumbass cunt! Sus tulee mulle armoria. En mä kyllä mitä kalastaa kerennyt. Auts, joku hakkaa mua. Help! Ovi auki! Aaaah! Tuut sä nyt kesken tappelun tänne? Mulla on yksi kannassa jo. Hehehe. No mä otan tästä kolmannen sit. Ota, ota. Mä otan tän yhden. Mä tapoin sen ihan itte. Kato taakses, kato taakses. Ja juokse eteenpäin! Se ääni oli. Joo, mä kuuntelin mikä hevonen sieltä tulee, mutta... Pitäisikö mä haastaa se? Ei, missä sä oot? Mä juoksin tänne ylös. Run to the hill. Ei, mä oon täällä rannassa. Tule tänne. Puhuuks sä nyt minusta vai? Joo. Mä en tiedä missä sä oot. Mä oon täällä rannassa, täällä on nää höskät. Ei mut kun tänne ylös meidän piti tulla. Mutta miten sä pääsen nyt silleen turvallisesti? En mä tiedä, mutta tossa on pelkää. Tulen. Okei. Toi on nyt toi, mistä mä äsken juoksin ylös. Ja se kärsäkäs menee siellä. Fuck. Eli mennäänpäs tänne. Täällä on moni pupu. Pupuperhe. Aaaa. Let's kill them all. Nooo. Kato. Örrimörriäinen. Kyllä. Hän teki hieman pienoisen Tartsan loikan. Aa. Haluaako hän nyt rakkautta vaan? Anna hänen vähän. Minä haluan. Koska funtsannu miltä noin haisee? En. Ennen tätä, kiitos. Niin. For fuck's sake.
Se on vaan nyt, se on joku tuttu luola, mikä vie jotain tietä jonnekin toiseen paikkaan, missä me ei olla oltu. Ja niitä luolia on tutkimatta 3. Elikkä se joku johtaa johonkin, joka johtaa johonkin, mikä on se sitten käy tutkittu. Noin niinku lyhykäisyydessä. Kyllä, kyllä. Oli hyvin selkeä. Joo. Kuka? Joku. Tuolla. Hello. Hello there, pretty girl. Fuck you. Ihana, kun hän hiittelee sulle niin nätisti. Sä meet ja murhaat hänet. Onko sä ottanut yhteen ton porsaankaan, kun tää porsas on ihan verin? No tääkin oli ihan verin. Varo! No nyt se suuttu meille. Mihin se meni? En mä tiedä, mut kohta sillä on porsaskin kimpussa. Mihin se meni? Tossa se on meidän välissä. Hyi, olkoon. Se lähti kipittelemään minun perään. Joo. Mitäs teet? No, vittu pysyy kiveen takana. Joo. Mä seuraan tilannetta turvallisen välimatkan päästä. Se tulee sinne ylös. Missä sä kuvittelet mun olevan? Joo, mä näen kyllä sut. Ei hätää. I'm a sneaky bastard. Joo. Hei, heitä semmonen uudenlainen pommi sitä päin. No enne. Joo! Ylättyisköhän tonne asti? Kokeile. Mut ennen kuin teet sitä, niin sano mulle, koska mä oon nyt valikossa, mä haluun nähdä sen. No niin. No kun ei tule mitään heittoa. Ei, mut tulee siitä, tulee heitto. Jos menee tänne lähemmäs. No. Ei se tästä pääse. Sitten meni tonne jonkkaan. Hei, siinä yrität. Saatana jalakas. Mä haluun testaa. Boom, bitch! He did! Ei ollutkaan. Ai saakeli. Ei, se on mun perässä. Apua. No, nyt se lähti haneen. Ei lähtenytkään. Ei, kyllä se nyt pitää päästä päiviltä, kun ollaan tää aloitettu jo. Todellakin pitää. Joo. Mitä helvettiä? Armori. Noni, ammu sitä Flareganilta. Joink. Kohta tulee pimeä. Oota, kun mä... Missä hän on? Niin tuolla se siis paastelee. Tulee! Pysy paikallas! Yes. Meidän täytyy nyt kyllä mennä up close personal, että me saadaan se tapettu. Wow. Liekitetty jalakasta. Aha, se kuoli. Mm-hmm. Viimeinen meni huti. Jee, ei se rinkki. Mitään. Se oli sen arvosta. Oli. Ehdottomasti. Mä tarviin lisää noita Flare-juttuja. Mulla on vaan 2 niitä enää. Hei! Tuu tänne! Anna palaa, Frank. Tää on mun last stick of dynamite.
old gun part. Mikä, miksi tossa on tommonen E vielä? No siinä oli köyttä. Mitä vittää? Tutkitaas tää aamulla. Mikä? Toi reikä. Joo. Aha, tuolla on paljon villi-ihmisiä. On, ollaan niinku eultaska. Ja siellä on tota... Lumäänejä ja... Oh shit. Ronsu. Oi, oi saatana. Run! Mee perässä. Ah! Mä oon sun puola. No eihän se on nyt lähelläkään. It's a coming. And lots of piggies. Oh. Double team. Jaha. Toinen tulee, toinen no. tulee. Kattemät. Ja vielä alemmas. Okei. Okay. Ehkä me ei olla tutkittu tätä tarpeeksi. Mhm. Jaha. No. Tää menee sukkeltelu hommiksi. Aa, siitä syystä me ei varmaan ollakaan.